Moi, olen Antti Kivelä Asuntomyyjät.comista. Tervetuloa tänne Eskolantielle tutustumaan vuonna 2018 kauttaaltaan tyylikkäästi remontoituun kaksioon. Liikenneyhteydet ovat täällä erinomaiset. Kehä 1 ja juna-asema ovat 600 metrin päässä asunnolta. Ulkoilemaan pääset myös kätevästi Vantaanjoen varrelle ja Pukinmäen liikuntapuistoon. Kiinnostuitko asunnosta? Jos heräsi kysymyksiä tai kun haluat katsomaan asuntoa, ole yhteydessä minuun. Nähdään esittelyssä.